Mira ajoi meidät lätäkköön, vittu mä en... Mä rupesin selittää tässä mitä tapahtuu. Joo. Oi vittu. Hirveetä! On oikein. Tässä on perhepaikka. Ei vittu siinä oli auto. Tuolla kun vittu ne Parkkeja. no... Ollaanko me nyt täydellisesti? Onks mä vinos? Mikä? No, niin, just ajat siinä. Ajanko mä vaan tohon vai perään? Aja tohon noin vaan. Mulla on varmaan pari metriä kauempana ovesta. Se nyt oikeesti. Ollaanko me siellä sisäpuolella? Joo. On. Ok.